Mä ajattelin, että täällä on kotipraatti, olisi tarvittava katsomaan vielä tästä, että minipelien parista. Tänne me pelataan Mindplexes. Mä just tulin tänne, mä en ole ikinä oikeastaan ollut täällä, paitsi joskus monia vuosia sitten. Jossain ei ollut omalla tietokoneella, en edes muista missä, mutta joo, tää on tämmönen hyvin varmaan spavelin. Tiedätte varmaan tän. Ja me pelataan Julleen kanssa. Ja nyt mä en ole varmaan mennyt, siis tarkoitus pelaa Survival Gamesia, mutta mun pitää löytää se vielä täältä jostain. Eli mikä se olikaan? Oliko Survival Games? Koska mä en ole varma. Tossa. Survival Games, One Player. Okei. Team Survival Games. No niin, eli nyt me päätettiin, että koska siellä ei tullut pelaajia ollenkaan, niin me mennään nyt tällä Blitz Escapeen täällä. Mennään pelivarsin. Selvä. Mennään pelivarsin, koska siis siellä ei ollut pelaajia siellä Mindplexissä. Ei, no en yllättynyt kauheasti isossa. Se ei ole suosittu enää se peli, mutta mennään pelaamaan Doublesia. Ja tosiaan nyt just mietitään, siinä jossain videossa oli siellä oli kysely, että mitä te haluatte nähdä. Ja mä en nyt tiedä, koska mä kuvan tämän silleen, että mä en ole tai ennen sitä, että se video julkaistaan. Niin mulla ei mitään hyvä, että mitä te siellä tulevaisuudessa mulla olette niinku päättäneet, mitä te haluatte, niin toivotaan vaan, että te haluaisitte tätä minipelejä tälleen, mutta ja sitten tulee niitä sitä seuraavaksi, tai en tiedä, mä haluan kuvaa niitä videoita, mä haluaisin mun paljon, mulla on sen olo, ja mä haluan päästä sinne minun suorillekin nyt, koska on sen yksytty, että no niin, nyt me päästiin tänne peliin, ja me ollaan täällä, ollaan puhumassa nyt täällä. Elikkä nyt toi Julle pystyy kuulemaan, että se siellä näkee mykistyksellä, mutta ei mitään, ei se mitään haittaa. Otetaan tästä kuitenkin näitä, mennään pois. Mä haluan puskea nopeasti, koska se on mun taktiikka. Mä en itse asiassa ollut tässä niinku kohdassa varmaan ikinä. Mä oon ollut aina niinku, tässä mapissa niinku, aina joko tuossa tai tuolla tai tuolla tai tuolla. Tein ikinä niinku tämmöset. Luulen, että menen tonne Tiimun saarelle ennen kuin keltaiset menee sinne. mä ehdin. Joo, sit kyllä suojaa, Jaa, mä tipun. No juttu. Joo, tosiaan mennään vaan. Ja nyt ei ole tarkoitus sitten, että koko ajan tulee pelivarsia, mutta mä tykkään vähän tätä vain helppoa kuvata. Sanokaa, mitä te just haluatte, koska mä en ihan osaa niinku päättää, mitä mä haluan kuvata. Me saatiin tolleen. Julla varmaan kirjoittaa tätä. Juu, tiedän. Itse asiassa varmaan kuulet. Ja mä tiedän mitä! Aina oli tolleen. Okei. Sitä mä en tiedä. Mä tiesin, että ne on takana, mutta en ihan noin lähellä. Let's go sinne, koska meidän pitää tosiaan pitää ne voittaa. Ja joo. Silloin viime kerralla, kun me tuhottiin jotkut, niin oli todella helppoa. En tiedä, onko nämä keltaiset ihan niin helpot. Nyt ne, kun ne jotkut siiset silloin joskus kauan sitten. Onko toi häkkeri tai jotain? En mä nyt silleen epäile. Joo, meidän se on kotettu. Mä tiesin taas. Nyt ei lähtenyt mikään tiin. Toivottavasti seuraavalla pelillä on parempi, kun on vähän pelattu paremmin taas. Ja mistä me toivat, nämä on vaan häkkerit? Ei tossa ole mitään. Siis joo, ei mitään haittaa, mutta enpä tiedä. En tiedä, mitä siinä kävi, mutta yritetään nyt paremmin sitten mennä. Ja mä tykkään tästä mapista, on aika outo pimeä ja kumma olen. No, ei mitään.
Joo. Ehkä tässä, mutta kun pelataan. No, otetaan nopeasti tuosta semmoset 8 villaa, olisi, ei, 8 ironia on hyvä, kun sitten tässä villaa semmoset 32. No niin, sitten mennään. Pistetään tuohon noin kunnot. Täältä. Tuommoiset villat. Sitten mennään suoraan tuonne Timusaarelle. Tänne päin. Luulen, että on järkevä. Joo. Tästä vaan tänne. Ja sitten voidaan mennä jotain muiden luo. Tykkään tästä taktiikasta, että mennään eka Timusaarelle. Nämä valkoiset on siellä Timusaarella. Joo, se tuli tuohon. Okei. Valkoiset tulee, se tuhoa sen kyllä. Joo. Ei se ole. Ei. Come on. Ei mene hyvin. Yritetään paremmin seuraavassa pelissä. Olisi kiva, ettei tulisi pelkkiä tappioita. Okei. Okay. Se meni tässä sinne minuuttipelistä. Ah, tää mappi. Melkein tykkää tästä mappista. Joo. Peli loppu. Se oli virhe, mä jään tänne. Odot. Tiputtiin. En mä mitään syyä. Mä otin tukavikat. Ihan hyvä. Sille. Joo. Vaikka me pelattiin nyt niinku 4 peliä, kaikki on. Täällä on yksi sama tyyppi siitä viime pelistä. Joo. Se harmaa toinen, mistä tulee. Toinen harmaa. Lähden nyt. Mennäänkö tuo punaiset? Ne on tuossa lähimpänä nyt. Vaaleanpunaiset olisi tuolla vieressä. Okei. Juu, ei haittaa. Totta, mä menen tähän Timusaarelle. Melkein meidän se painaa spacea, mä oisin tippunut. Aa, punaiset tien täällä. Ei. Hetkona, onks toi kiilauri? Vai onks mulla vai kuuma juttu, että mun pitää kaikki ajatella häkkäät. Toi on häkkäri. Tämäkin tuntuu siltä. Jos nyt siellä ei ole mitään suojaa. Mä pystyn periaatteessa tuota sen. Mä tuosin niitä sen. Hyvä, me saadaan ne alas. Mä luulen, että ne hävitään. Ei sittenkään. Saadaan tässä. Säästetään siihen sharpness work-juttuun sitten. Mä lähden tonne keskelle päin tästä.
Ei sitten. Mä vähän pelkään sinis sitten tulla. Thank you.